sitten voin ryhtyä. Hmm. Niin jos... Ei. Ei sulla ole. Onko se yhä jumissa? On. Mä pääsen liikkuun. Silleen ihan hauska. Mä ennustan kuitenkin, että kohta on... Aneku vinkki. Mä taisin päästä irti. Mitä? Jep, mä pääsin irti. Nyt alkaa seikkailu. Waaa! Oi oi. Sella tyyppi. Kohta. Ihan kohta. Soon. Jokin. Ihan kohta. Ei sitten. Vittu. Vitussa se on jumissa se. Valauta! What the fuck is he? Mulla ei enää noita. Voi! Mikä lähti? Mikä tää oli? Missä sä olet jumissa?